Mika Nurmela, olet seuraamassa HJK Inter liigakapiottelua suuren osan maajoukkueen taustan kanssa. Missä merkeissä täällä? No joo, me ollaan nyt maajoukkueen valmennustiimin kanssa kokoonnuttu eilen perjantaina ja pidetty vähän palaveria siitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Että me paljon puhuttu pelaajista, pelaamisesta ja sitten tulevasta ohjelmasta ja tietenkin yritetään kehittää koko ajan omaa toimintaa ja tärkeitä tilaisuuksia meille ja sitten sattui vielä hyvä, että päästiin katsomaan tätä liigakapiottelua niin näissä merkeissä. Miltä näyttää maajoukkueen aikataulu nyt tulevina kuukausina? No tulevina kuukausina meillä on se, että maaliskuun lopussa pelataan Islantia ja Slovakia vastaan harjoitusmaaottelut ja sitten mennään kohti kesäkuun. Nations League alkaa taas ja 4 peliä siinä, niin kova rypistys sitten kesäkuussa ja sitten syksyllä jatkuu Nations League. Ja mutta kesää kohti. Perinteistä talvileiriä ei ole pidetty nyt muutamaan vuoteen. Siellä on perinteisesti saatu paljon pohjoismaalaisille pelaajille näytön paikkoja. Onko Veikkausliiga pelaajille näytön paikkoja maajoukkueessa tiedossa? Millä tavalla? No joo, totta kai se on harmi, että se tammikuun leirit ei olla pystytty nyt parin vuoteen tekemään sitä, että joka vuosi kun mä oon ollut niissä mukana A-maajoukkueen roolissa, niin siellä on aina noussut joku pelaaja, joka on sitten niin kuin, tullut niin kuin, mukaan noihin karsintaotteluihin ja tullut vakiokasvoksi sillä, että ne on tärkeitä paikkoja niin Veikkausliigapelaajille kuin muillekin nuorille pelaajille, nuorten maajoukkuepelaajille ja niille pelaajille, jotka ehkä on vanhentuneet 21:stä, niin tärkeitä näytön paikkoja. Ja totta kai mekin halutaan sitä jatkuvuutta, että se on sen takia tärkeää, että ne on, tietää, että miten A-maajoukkuessa toimitaan, että sitten kun se kutsu oikeasti tulee, niin sitten toimintatavat ja pelaaminen on jo suhteellisen tuttua, että harmi sinänsä. Olet itse pelannut klubin paidassa 2 otteeseen. 3 otteeseen. 3 otteeseen. Onko sieltä, nouseeko jotain muistoja? No joo, totta kai nousee semmoisia, että siihenkin aikaan HJK oli Suomen suurin ja hienoin seura. Että oli tosi mukava pelata ja sitten taidettiin yksi vuosi voittaa siinä sitten Suomen kapi. Että mä tosiaan 2 aikaa vuonna niin mä olin lyhyet pätkät ja sitten 3. vuonna olin koko kauden, että hyviä muistoja. Kiitos Nure, kiitos haastattelusta. Kiitos.